No niin, katsotaan nyt näitä lyhennettyjä kerroksia. Mä tein tähän tämmöisen vähän lyhyemmän pätkän, niin on helpompi näyttää, kun ei tarvi pyörittää koko villapaitaa sylissä. Mutta idea toimii ihan samalla lailla. Kuvitelkaa, että tästä jatkuu tänne alaspäin villapaita. Eli tehdään tässä nyt nämä sillä lailla, että niin kuin neulottaisiin alhaalta ylöspäin tehtävää paitaa. Ideahan on ihan sama, vaikka tehtäisiin toiseen suuntaan. Että sitten on vaan erona se, että alhaalta päin tehdessä nämä pisimmät kerrokset tehdään ensin, ja jos tehtäisiin ylhäältä alaspäin, niin sitten tehtäisiin ensimmäisenä ne lyhimmät kerrokset ja siitä sitten pikkuhiljaa pidentään, mutta muuten ihan täysin samalla lailla. Ja näitä voi tehdä monella eri tavalla, ja taaskaan ei ole mikään se enempi oikein kuin väärinkään. Mutta mä nyt näytän tässä sen sillä lailla, miten minä teen ja miten ne minun ohjeissa lukee. Eli meillä olisi tässä vaiheessa tässä pusero, jossa on ohjeiden mukaan merkitty keskitaka, täällä on keskietu ja molemmat sivut. Ja kerrosvaihtus tässä vasemmalla vaan takana. Kerroksen vaihtokohdalla tässä ei sinällään ole mitään merkitystä. Se voi olla tuossa tai tässä tai täällä tai ihan missä tahansa, mutta tässä merkitsee se, että ne kerrokset tulee symmetrisesti tänne takaosaan tämän keskitakamerkin molemmin puolin. Ja jos nyt ajatellaan, miten lähdetään sen minun ohjeen mukaan tekemään, niin siinä lukee, että neulo jonkun verran yli vasemman sivumerkin. Eli tämän. Eli silloin vaan jatketaan tästä ensin normaalisti. Ja tehdään nyt vaikka 3 silmukkaa yli. Tässä nyt on, se toimii ihan samalla lailla. Tehkää sen mukaan mitä milloinkin on, että eri langoilla ja eri koolla ja muulla niin ne silmukkamäärät voi olla erejä. Mutta idea on nyt se, että se ensimmäinen menee kuitenkin tänne etukappaleen puolelle. Voisi mennä nyt vielä enemmänkin kuin tässä, mutta mä nyt ihan systeemin lyhentämiseksi hyppelen vähän yli. Idea tulee kuitenkin varmaan selväksi. Ja sitten kun ollaan tarpeeksi pitkälle tehty sinne, niin sitten siinä lukee, että käännä työ, joka tarkoittaa ihan yksinkertaisesti työn kääntämistä, niin että nurjapuoli tulee tähän päälle. Seuraava juttu on, että nosta neulomatta ensimmäinen silmukka. Ja se tehdään lanka täällä työ edessä, eli nostetaan nurin neulomatta. Nostetaan vaan näin. Ja sitten se juttu, mikä sen käännöskohan tekee näkymättömäksi, on se kiristä tuplasilmukaksi, joka tarkoittaa sitä, että tästä nostetusta silmukasta viedään tämä lanka puikon yli ja kiristetään tänne taaksepäin niin, että tähän puikolle nousee 2 näitä silmukan jalkaa. Ja tämä on se tuplasilmukka. Ja sitten jatketaan ohjeen mukaisesti, nyt neulomalla siis nurjaa. Ensimmäinen silmukka kannattaa tehdä ihan napakasti, että tuo tuplasilmukka pysyy. Mutta sitten vaan neulotaan nurjaa kohti seuraavaa käännöspaikkaa, joka on vastaavassa kohdassa tuolla työn toisella puolella. Ja mä voin tässä matkan varrella nyt selittää, miksi näitä tehdään. Eli normaalisti, jos tehtäisiin ilman lyhennettyjä kerroksia se pusero, niin sen etu- ja takakappale olisi yhtä pitkät. Ja ihmisen anatomiahan ei toimi silleen, vaan meidän selkäpuoli, niskapuoli on pitempi kuin tämä etupuoli. Ja jos se paita on molemmilta puolilta yhtä pitkä, niin siinä käy niin, että se kauluksen etureuna tulee tuohon kurkulle ja niskapuoli vastaavasti jää tuonne turha alas. Eli näillä on tarkoitus jatkaa sitä työn niskapuolta nostamalla sitä niskaa ylemmäksi ilman, että se työn etupuoli nousee, jolloin me saadaan se kaula-aukko
ja sen ympärys muotoiltua sillä lailla, miten ihmisen anatomia nyt sattuu menemään. Jos katsotte tehdasvaatteita ja muuta, niin niissä yleensä kaikissa on takaosa on pidempi kuin etuosa. Jos haluaa pitää islantilaispaitaa, niin että sitä voi käyttää kumminkin päin, niin silloinhan näitä ei voi tehdä, mutta siinä tapauksessa, eikä näitä muutenkaan pakko tehdä, mutta silloin vaan hypätään niiden yli ohjeessa. Mutta muuten jos ongelmana on se, että ei tykkää kurkulle nousevista kaula-aukoista ja sen semmosista, niin tää on se juttu, mikä sen puseron muotoilee istuvammaksi sieltä kauluksen kohdalta. Eli nyt me aletaan lähestyä tätä oikean puolen. Me käytiin siis ensin kääntymässä tämän yli, toisen ihan sivumerkin yli. Ja nyt me on menty täältä kerroksen vaihtumiskohan ohi, keskitakamerkin ohi ja täällä alkaa olla sitten se vastakkaisen eli oikean puolen sivumerkki. Ja sillä puolella mennään saman verran yli kuin mitä mentiin täällä toisellakin puolella. Eli 1, 2, 3, 4 silmukkaa. Ja silloin ne käännöskohdat tulee tosiaan sitten symmetrisesti sinne paidan takaosalle. 2, 3 ja 4. Ja kun ollaan käännöspisteessä taas, niin lukee taas sitä käännettyä. Eli nyt käännetään takaisin tänne oikealle puolelle. Ja taas lukee nosta neulomatta. Eli taas nostetaan samalla lailla lankatyö eteen, nurin neulomatta. Puikko silmukan läpi, nostetaan se tänne ja kiristä tuplasilmukaksi. Eli taas vedetään tästä tämä tiukalle, niin että tähän nousee nämä 2 silmukan jalkaa. Ja sitten jatketaan oikeita. Taas takaisinpäin. Eli näillä suhataan täällä työn takapuolella vaan ees taas kerroksia, joista tulee sitten lisämittaa tänne taakse. Ja näitä tehdään, mä tykkään tehdä 6 kerrosta. Mä tykkään, että se niska nousee tarpeeksi. Mutta esimerkiksi 4 kerrostakin toimii. Ja idea on vaan siinä, että ne tehdään aina sitten ylöspäin mennessä, niin seuraavat aina vähän lyhyemmäksi kuin toiset, niin silloin siihen tulee semmonen nätti huomaamaton kiila. Katsotaan sitä tuolla sitten myöhemmin. Ja nyt jos vaikka seuraava käskisi mennä tänne sivumerkille tai jonkun verran ennen sitä, niin mennään taas siihen pisteeseen, mikä siellä silmukkaväärissä sanotaan, mutta se nyt saa olla aina kuitenkin silleen jonkun verran lyhyempi kuin tuo edellinen, mutta mitä lyhyemmäksi jättää tämän käännöspaikkojen väliin, niin sen jyrkemmin se nousee. Ja mitä pitemmäksi sen jättää, niin sitten sen loivempi siitä kiilan reunasta tulee. Silläkin pystyy vähän säätelemään sitä niskan muotoa. No mä nyt teen sen vaikka tähän 2 silmukkaa ennen. Ja taas kun ollaan käännöspaikassa, niin käännättyy. Ja taas jatketaan nurjalta. Ja taas nostetaan nurin neulomatta. Kiristä tuplasilmukaksi. Ja jatkan matkaa. Tämä on monimutkaisempaa, tämä ei ole. Ja tämän kun kerran oppii, niin sen jälkeen sitä pystyy varioimaan sitten kyllä ihan mielensä mukaisesti. Ja oppii sitten, voi kokeilemalla hakea sen, että minkälainen korotus siihen omaan kropan malliin nyt sitten parhaiten sopii ja käyttää sitten sitä. Mutta lähtökohtaisesti ideana on se, että lähdetään tuolta etukappaleen puolelta liikkeelle reilummasti kuin mitä minä tähän esimerkkiin tein. Tässä nyt yritetään vähän hyppiä.
ja lyhentää tätä, ettei tästä nyt aivan koko illan elokuva tule. Mutta käytännössä ainoa asia, mikä täytyy oppia, on se, miten nuo käännökset tehdään ja mitä niille silmukoille tehdään sitten seuraavalla kerroksella, jonka mä näytän, kunhan saadaan vielä tämä käännöspaikka täältä tehtyä. Eli nyt aletaan olla taas täällä vastakkaisella puolella. Me tehtiin tuolla niin, että me käännyttiin 2 silmukkaa ennen sitä sivumerkkiä. Eli nyt mennään vastaavaan paikkaan täällä. Vielä 1. Noin. Ja taas lukee käännä työ. Käännetään työ. Takaisin tälle puolelle. Ja taas tämä sama nosta neulomatta ja kiristä tuplasilmukaksi. Täällä näkyy taas 2 jalkaa. Tuo käännöskohta saa mennä tonne ihan reilusti. Ja sitten jatketaan takaisinpäin. Ja jos me tehtäisiin 6 kerrosta, niin tähän tehtäisiin vielä lyhyempi pätkä, mutta hypätään nyt sen yli, että päästään eteenpäin tässä hommassa. Ja sitten kun ollaan taas takaisin täällä, niin sitten lukee, että voit jatkaa normaalisti eteenpäin. Ja nythän meillä tulee sitten tällä ensimmäisellä normaalilla oikealla kierroksella, niin tässä tulee sitten vastaan tuolla ne tuplasilmukat. Ja jotta ne saadaan sulautumaan nätisti tuonne työhön niin, että ne ei hyppää sieltä silmille, niin siinä ei ole oikeastaan kuin yksi ainoa asia muistettavaa. Näkyy tässä, tulee vastaan tuommoinen tuplasilmukka. Niin näissä pitää vaan huolehtia, että nuo molemmat langat neulotaan yhtenä silmukkana. Eli ihan normaalisti neulotaan oikein, mutta katsotaan, että ne molemmat langat tulee mukaan tähän silmukkaan. Näin. Ja sitten jatketaan matkaa. Ja tässä tulee taas sitten vastaan seuraava semmonen. Ne erottaa tästä kyllä hyvin. Tässä on nyt yksi normaali silmukka ja sitten tulee se tuplasilmukka. Ja taas molempien lankojen takaa. Ja normaalisti oikein. Ja tämä jatketaan tämä kerros normaalisti näin loppuun. Ja tässä nyt sitten näkyy niin ne sulautuu tuonne työhön aika nätisti ja seuraavan kerroksen jälkeen vielä paremmin. Niin siihen ei jää mitään reikiä eikä koloja eikä ne jää sieltä varsinaisesti mitenkään näkyviin. Ja menen tuohon etumerkin kohdalle, niin katsotaan mitä tässä nyt sitten ikään kuin tapahtui tälle meidän rinkulalle. Saadaan tuosta semmonen sivuprofiili. Ja nyt jos katsotaan, niin tässä on nyt sitten keskietukohta, niin se on nyt meillä tässä tämän mittainen. Ja tänne taakse, kun me tehtiin näitä lyhennettyjä kerroksia, niin tämä takaosa on nyt sitten näin pitkä. Ja jos me pistetään tämä työ tähän nyt tällä lailla niin kuin sivuprofiiliksi, niin me nähdään, että se nousee tasaisesti tuo kiilato. Ja jos me oltaisiin tehty tähän vielä se 3. kerros, niin se olisi lähtenyt jostain täältä ja se olisi nostanut tätä vielä. Eli villapaijassa me ollaan silloin tavallaan, kaulus tulisi sitten niin kuin tästä eteenpäin. Ja nyt seuraavaksi tähän tulisi kerros, jolla kavennetaan kaulussilmukat sopiva määrä ja sitten jatkuu kaulus näin. Ja se ikään kuin kääntää sitä kaula-aukkoa etuviistoon tonne ihan sen mukaan, miten ihmisen anatomiassa kaula kääntyy. Mutta näin tehdään siis lyhennetyt kerrokset. Tämä vaikeampaa se ei ole.